Me ollaan perheomisteinen 10 vuotta vanha tilitoimisto Helsingin keskustasta ja me ollaan erikoistuttu säätiöiden ja sijoitusyhtiöiden kirjanpitoon ja meidän ydinosaamisaluetta on arvopaperikaupan kirjanpito ja verotus. Meidän keskeisimmät arvot on vastuullisuus, yrittäjyys ja jatkuvuus ja näiden kautta me luvataan asiakkaillemme pysyä aallonharjalla kirjanpidon, verotuksen ja nykyaikaisten järjestelmien osalta. Me nähdään niin, että lähivuosina taloushallinto kehittyy niin, että manuaalinen ja suorittava työ vähenee toiminto kerrallaan viimeiseen mappiin asti. Fenno on selkeä ja helppo taloushallinto-ohjelmisto. Asiakkaat omaksuu sen todella nopeasti, eikä mitään erillistä käyttöönottokoulutusta tarvita. Fennoan automaatio on aivan oma luokkaansa. Tämä näkyy osto- ja myyntireskonton ylläpidossa, siirtymävaiheen mutkattomuudessa, tiliotteiden automaattitilioinnissa ja meidän rooliksi jää ikään kuin toimia robottien esimiehenä. Kirjanpitäjän näkökulmasta tilinpäätösprosessi Fennossa on joustava. Tilinpäätöksen laatimisen voi aloittaa ennen kuin luvut on lyöty lukkoon, joka nopeuttaa tilinpäätösprosessia. Lisäksi tilinpäätöksen lähettäminen suoraan ohjelmasta PRH:lle on kätevää. Me uskotaan, että tehokkuus ja taloudellisuus syntyy oikeanlaisilla työvälineillä ja ennen kaikkea tyytyväisten ja taitavien osaajien avulla.